mä oon Santeri Alapukki ja mä oon KKP joskus vasen laita hyökkääjä ja joskus vasen pakki. Tässä joukkueessa on mun mielestä eniten se yhteishenki. Joo, mä oon ainakin Jusa Antti. Mäkin myös pelaan myös jääkiekkoa. Ainakin mä myös sanoisin, että se on myös kaveri. No, oon mä 2 maalia tehnyt. Nimeni on Anne Puhakka ja olen toiminut KKP Special Hockeyssa joukkueenjohtajana viimeisimmän vuoden. Viesti minulta teille on se, että jääkiekko kuuluu kaikille ja kaikilla on oikeus pelata. Special Hockeyssa asenne ratkaisee.